Mitä tarkoittaa pyhityksellä? Tämmöinen otsikko on sovittu tälle puheenvuorolle. Ja tässä ollaan, niin kuin nyt voitte käsittää, niin ihan kristinuskon perusasioissa. Ja mä kuitenkin luulen, että vaikka nyt oletan, että kuulijat ovat jo hyvin syvästi perehtyneet uskonelämään, niin oletan, että ei ole turhanpäiväistä puhua näistä perusasioista. Koska mä ainakin itse koen niin, että mä oon ollut uskossa jotain niin kuin 60 vuotta suurin piirtein, niin siitä huolimatta mä saan ravintoa semmoisesta raamattuopetuksesta, jossa puhutaan uskon elämän ytimestä ja julistetaan Jeesusta ja avataan raamatusta kohtia, jossa nämä keskeiset asiat on esillä, niin se ruokkii sielua. Ja sen takia mä ajattelin, että täällä on varmaan joku hyvä merkitys tänäänkin. Ja tuossa ekaksi olen kirjoittanut tuohon diaan, että pelastus ja pyhitys ovat siis kaksi eri asiaa, kun me puhumme kristillisen uskon niin kuin hahmottamisesta. Ja pelastus on usko ja pyhitys on elämä. Tai sitten vielä vähän lisää sanoja pelastuksen synonyymeinä voitaisiin käyttää sanaa vanhurskauttaminen tai vanhurskaus tai yhteys Jumalaan tai usko Jeesukseen. Siis kun joskus nimittäin kysytään, kun näistä asioista puhutaan, että mikä se pelastus sitten on, mistä me pelastutaan ja mihin me pelastutaan. No se on nyt näillä termeillä kuvattu, että pelastus tarkoittaa, että ihminen, jolla ei ole ollut yhteyttä Jumalaan, hän pääsee Jumalan yhteyteen Jeesuksen kautta ja silloin hän on pelastettu. Silloin hän on uskossa. Jotkut jopa arkailivat käyttää tämmöistä termiä, olenko uskossa vai enkö ole uskossa. Ja minusta se ei ole olennaista. Olennaista on se, että sulla on suhde Jumalaan Jeesuksen kautta. Sä oot silloin oikeassa porukassa, sä oot pelastettujen porukassa. Toisaalta vanhurskauttaminenhan on vaikea termi, tietenkin kristikorvissa jo kovin tuttukin. Ja esimerkiksi se on sen takia tavallaan vaikeaa, että se on esimerkiksi uudessa, siis UT 2020, jos olette perehtyneet tähän uuteen käännökseen, se on muuten mielestäni aika hyvä. Mutta sen käännöksen pikkuinen ongelma on se, että siellä on yritetty poistaa tuo sana vanhurskaus ja kääntää se jollain toisella sanalla. Ja periaatteessa niin voi tehdä, mutta tässä tapauksessa se on hankalaa, koska vanhurskaus tarkoittaa esimerkiksi oikeudenmukaisuutta tai oikeamielisyyttä, mutta ei se avaa sanan koko merkityksiä. Ja kun Raamattu käyttää tätä, siis kreikankielinen Uusi testamentti käyttää sanaa righteousness, eli vanhurskaus, niin se on yhtä vaikea Kreikassa kuin Suomessakin. Eli se on termi, joka pitää selittää. Ja sen takia sitä voi käyttää, kun se selitetään. Ja minusta sanan yksi sellainen kansanomainen hyvä selitys on se, että ihminen, joka on vanhurskautettu, niin hänet on puettu Jumalan lahjoittamaan vanhurskauteen, eli pelastukseen. Ja tätähän symbolisoi meillä esimerkiksi papin alba Jumalan palveluksessa, mutta tietenkin jo ensimmäisen kerran kastetun päällä oleva kastemekko tai rippikoululaisen valkoinen alba. Se symbolisoi sitä, että sä oot itse asiassa edelleen syntinen, sä et ole muuttunut paremmaksi, mutta sulle on lahjoitettu vanhurskaus. Eli sulle on lahjoitettu pelastus, sulle on lahjoitettu usko. Ja tämä on tämä niin kuin pelastusosio. Ja sitten tämä pyhitys on ikään kuin, no tästä eteenpäin, mutta eteenpäin ja taaksepäin. Katsotaan nyt, miten tämä tästä menee. Nimittäin pyhitys voisi tarkoittaa kasvamista uskossa, panemasta pelastuskäytäntöön, uskon harjoittamista ja vanhastaan on käytetty sanaa ilmoitusta. Eli se, joka on pelastettu, niin se tietenkin haluaa elää siitä pelastuksen omistamisessa ja kertoa siitä ehkä eteenpäinkin, vaikka sekin on joskus vähän vaikeaa, mutta kuitenkin panna sen uskon käytäntöön. Ja silloin me puhumme pyhityksestä. Ja nämä on nyt nämä kaksi
osastoa, jotka on jollain tavalla ehkä hyödyllistä ymmärtää, vaikka sitten tämä uskoelämä ja suhde Jeesukseen, niin sehän ei ole semmoinen, että se voitaisiin jonkin kaavioon panna ja nyt se on toi ja nyt se on toi, mutta nämä hiukan auttaa meidän ikään kuin uskon ymmärtämistämme. Ja sitten tähän kohtaan liittyy heti tämmöinen niin kuin ensimmäinen vähän hankala kysymys. Tulemmeko me siis pyhemmiksi, kun me pyhitymme? Siis sana antaisi ymmärtää, että kyllä, koska sana pyhitys jo tuntuu, että jotakin tapahtuu pyhempänä. Mennään vielä sanaan pyhä sen verran, että jos joku kysyy sinulta, että oletko sinä pyhä, niin melko varmaan vastaat, että ei, älä liioittele, ei mitään sen kaltaista. En ainakaan tunnista itsessäni kovin suurta pyhyyttä. No, kristityt me tiedämme, että Raamattu kuitenkin käyttää tätä sanaa pyhä merkityksessä pelastettu, uskovainen, kristitty. Ja silloin se ei tarkoita laadullista ominaisuutta, se ei tarkoita, että minä olen tullut huomattavasti paremmaksi ihmiseksi kuin aikaisemmin, vaan se tarkoittaa, että minulle on lahjoitettu Kristuksen pyhyys, eli se Kristuksen vanhurskaus, eli se usko. Ja kun Paavali esimerkiksi Raamatussa käyttää tätä termiä Korintossa oleville pyhille, hän kirjoittaa, niin se ei tarkoita, että Korinton porukat olisivat olleet mitenkään erityisen pyhiä, vaan sitä, että ne ovat yksinkertaisesti Jeesukseen uskovaa porukkaa. Ja tätä termiä käytetään. Miksi käytetään tällaista termiä, niin sen pyhän sanan yksi alkuperäismerkitys on niin kuin erotettu jostakin. Siis se on tavallaan niin kuin maailmasta erotettu toiseen porukkaan. Se on erotettu niin kuin uskovaisten sakkiin ja siihen joukkoon, joka on menossa taivaaseen Jeesuksen kanssa. Mutta nyt sitten tulemmeko pyhemmäksi, niin mä pohdin sitä tämän puheenvuoron aikana, koska siitä on ehkä erilaisia näkemyksiä. Ja nyt kun me puhutaan pyhityksestä, niin on hyvä tietää, että kristityillä ei ole ihan samanlaisia näkemyksiä tästä asiasta. Mä tietenkin kerron vain omani ja sitten te saatte olla samaa mieltä tai eri mieltä, mutta niin siinä menee hiukan kristittyjen näkemykset eri suuntiin. Mun mielestäni ei kuitenkaan kovin vakavasti. Ja kun mä oon käynyt puhumassa näistä asioista luterilaisten lisäksi helluntalaisille ja vapaakirkollisille ja muille, jotka katsoo vähän eri vinkkelistä, mutta me ei tarvitse kauaa puhua, kun me huomataan, että ollaan samaa mieltä. Eli ei tässä kuitenkaan mennä kovin kauas, vaikka jotkut edustavat vähän erilaista näkemystä tästä pyhityksestä. Mutta minusta on kiva tässä lopuksi sitten vielä keskustella siitä, että miten te nyt, jotka olette kuulolla, niin kuulette tämän ja mikä tässä niin kuin resonoi teidän tämänhetkiseen elämäänne. Ja kun mä sanon tämänhetkiseen elämäänne, niin mä sanon heti, että ihmisen kristillisyyden vaiheessa tämäkin voidaan ymmärtää vähän eri tavalla. Mä esimerkiksi muistan, että kun mä olin nuori kristitty, hyvin nuori kristitty, niin mä ajattelin jotenkin tämän pyhityksen, että mä tuun pyhemmäksi. Mä ajattelin, että vanhat kristityt sanoivat, että niillä on vielä kauheasti syntejä tunnustettavana ja ne ei ole päässyt synneistä eroon, niin mä ajattelin, että te olette aika huonoja, kyllä mä oon päässyt aika hyvin. Mä en tunnistanut elämässäni kovin paljon syntejä, joita pitäisi tunnustaa. Pikkusen oli jotain ylpeyttä ja jotain tällaista. Kunnes huomasin, että tunsin itseni kovin pinnallisesti. Kyllä mulle syntiä tunnustettavaksi riitti, mutta tunnistan sellaisen vaiheen kristillisyydessä, jolloin yritin pyhityksessä aika paljon kiittää tikapuita aika korkealle, mutta siellä olisi tullut vastaan semmoinen tietynlainen vanha kristitty sanoo, ohokuorinen kristitty, sellainen, joka luulee olevan parempi kuin muut, mutta sitten kun sitä puhkaisee, se lässähtää tyhjäksi, ei siitä tule mitään. Eli olen kiipeillyt sellaisia pyhityksen tikapuita, joista olen pudonnut monta kertaa alas. Ja nyt sitten jo ehkä annoin puolittaisen vastauksen tuohon kysymykseen, tulemmeko pyhemmiksi. Mutta käsittelen sitä nyt tässä vielä lisää. Ja mä etenen nyt tässä seuraavaksi roomalaiskirjeen avulla.
Nimittäin, tai hei, ennen kuin mä tuun kuitenkaan tohon, niin mä otan tuosta vanhurskauttamisesta yhden kohdan, joka mua on viime aikoina puhutellut, siis tästä pelastuskosiosta. Tällainen raamatun paikka kuin Jesaja 64:5. Saattoi olla, että mä luin tämän siinä edellisessä puheenvuorossanikin. Kuin saastaa me olemme olleet, kuin tahrainen riepu on koko meidän vanhurskautemme. Joka siis tarkoittaa sitä, että sillä omalla vanhurskaudella me ei päästä pitkälle. Se on tahrainen riepu. Mutta sitten Jumalan vanhurskaus, se on puhtaasti lahjaa ja siinä ei ole tahraa eikä ryppyä. Mutta mä etenen nyt sillä tavalla, että mä käyn yhtä roomalaiskirjeen saumakohtaa pikkuisen teidän kanssanne läpi. Sillä roomalaiskirje, joka on Paavalin kirjeistä ensimmäinen ja siis järjestyksessään Raamatussa, ja joka on perusteellisin uskon perusteiden selvittely Uudessa testamentissa. Niin roomalaiskirja on kiinnostava jo pelkästään sen jaon suhteen. Ja se jakaantuu, jos karkeasti jaetaan, kahteen osaan. Luvut 1-11 voitaisiin otsikoida pelastus, luvut 12-16 otsikoida pyhitys. Ja tämä ensinnäkin tarkoittaa sitä, että ensin on pelastus ja sitten on pyhitys. Nimittäin me kristillisessä uskossa ajatellaan näin, että me emme tee hyviä tekoja pelastuaksemme, vaan me teemme hyviä tekoja, koska olemme pelastetut. Ja tämä hyviä tekoja on tässä nyt ikään kuin tuon pyhityksen synonyymi. Nimittäin muissa uskonnoissa, mä nyt yleistän tietenkin karkeasti, mutta muissa uskonnoissa se menee päinvastoin. Se menee sillä lailla, että sun pitää tehdä sitä ja sitä. Islamissa esimerkiksi 5 askelta, jotka sun pitäisi täyttää tullaksesi pelastetuksi, mikä se pelastus kullakin sitten on. Mutta siinä on tietty tällainen, teet näin ja näin, niin saavutat pelastuksen. Ja usein tällaisella kuviolla syntyy tietynlainen epävarmuus, olenko tehnyt riittävästi. Koska en voi koskaan olla aivan varma, että olenko täyttänyt nämä askelmat kunnolla, ja sitten pitää tsempata lisää, ja loppuun viimeksi voi jäädä epävarmuus. Mutta nyt kristinuskossa tämä menee päinvastoin. Se ei mene niin, että lue raamattua, käy kirkossa, tee hyviä tekoja, ole oikein hyvä ihminen, niin voi pelastua. Moni muuten ajattelee, tai siis jotkut, sanotaan nyt niin sanotut kadumiehet, ajattelevat, että kristinusko on tätä. Ajattelevat, täytä 10 käskyä. Jolta kysytään, mitä on kristillisyys? 10 käskyä täyttämistä. Ei ole. Ei se ole tie Jeesuksen luokse. Sä saat yrittää täyttää niitä hartiavoimin ja yötä päivää, ja sä et sillä tule kristityksi. Vaan kristinuskossa menee päivässä. Se menee niin, että sä uskot, että sä et voi itse pelastaa itseäsi. Sä oot syntinen ja mahdoton, itse asiassa kadotuksen ansainnut, ja sä saat lahjaksi Jeesukselta pelastuksen ja vanhurskauden. Ja kun sä saat sen lahjaksi, niin sitä haluat elää niin sen lahjan kiitollisuudesta siitä, että sä oot lahja. Se menee näin päin. Ja niinpä sitten jatkossakin se menee samalla suuntaisesti, että sä et jatkossakaan sillä tekemisellä ansaitse lisää pelastusta. Se ei tule niinku paremmaksi tai varmemmaksi varsinaisesti, vaan sulla on se pelastus ja sillä siisti, ja sitten sä toimit, ja sulle tulee sydämen halu toimia. Se ei mene niin, että sun on ikään kuin ulkonainen pakko, että kirkossa sanotaan, että sun täytyy tehdä nämä jutut. Vaan sulle tulee enemmän tai vähemmän sisäinen halu elää tämän uskon mukaisesti. Ja sitten sä huomaat yhä uudestaan, että sä et kuitenkaan täytä mittaa, mutta sä haluat kuitenkin. Ja tätä tämmöistä niin kuin jonkinlainen sisäinen
kamppailu ja ristiriita tähän kristityn elämään jää, mutta ei niin, että se pitäisi niin kuin puhuttaa perusteellisesti. Mutta roomalaiskirjan jako siis kertoo siis tämän, että ekaksi on pelastusta niin kuin 11 lukua niin kuin naulattu kiinni. Ja tietenkin siinä on paljon muitakin teemoja, mutta tämä on se yleisteema. Ja siis roomalaiskirja menee sillä tavalla, että siinä 3 ekaa lukua, tai sinne jonnekin 3.20 paikkeille, Paavali on siinä kirjassa yrittänyt osoittaa ihan niin kuin rautalangasta vääntäen, että kaikki ihmiset ovat syntisiä, kenelläkään ei ole mitään mahdollista pelastukseen. Ja sitten tulee siellä 3.20 paikkeilla, että sanoo, mutta Kristus on hoitanut tämän jutun loppuun saakka valmiiksi, ota vastaan. Ja sitten hän hehkuttaa tätä pelastusta Jeesuksessa kaikki noin luvut tohonasti. Mutta sitten kun tullaan luku 12, niin mä käsittelen hiukan sitä saumakohtaa. Nimittäin se 12.1 menee näin. Siinä on uudesta käännöksestä, tästä nykykäännöksestä puuttuu yksi pikkusana, joka on edellisessä käännöksessä on. Siitä pitäisi aloittaa sanalla niinpä. Tai joku tällainen pikkusana, edellinen käännös pani siihen sanan niin. Uusi käännös jättää sen pois, mutta kuuluu näin. Jumalan armahtavaan laupeuteen vedoten. Kehotan teitä, veljet, antakaa koko elämänne pyhäksi ja eläväksi Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Näin te palvelette Jumalaa järjellisellä tavalla. Siis se pitäisi alkaa näin, että niinpä minä, Jumalan armahtava laupeuteen vedoten. Eli tämä on johtopäätös siitä, mitä 11 luvussa on kerrottu. Jos sä oot nyt tullut vähitellen tajumaan, mitä pelastus on, niin tee siitä oikeat johtopäätökset. Se on pyhitys. Johtopäätökset siitä, että sut on pelastettu. Ja katsotaan nyt tästä roomalaiskirjan 12, mitä se tarkoittaa. Tämä on yksi ikään tällainen tapausesimerkki, tämä roomalaiskirja 12. Paavalin kirjassa, muissakin kirjassa tämä menee melkein saman kaavan mukaan. Aluksi kertaan, mitä Kristus on meille tehnyt, pitäisi kuulla Kristuksessa on. Ja sitten loppuluvuissa tulee näitä, joita me kutsutaan tällaiseksi kehottavaksi osaksi. Kreikkana tulee sanotaan pareneettinen osa kehotuksia. Eli tämä jälkimmäinen osio kaikissa näissä kirjeissä on tällainen käytännön ohjeita siitä, mitä kristittynä eläminen siis on. Tätähän on Raamatussa tosi paljon, näitä kehotuksia. Se on vuorisaarnakin on tällainen. Vuorisaarna on täynnä, miten sun pitää kristittynä elää. Ja tämä roomalaiskirja 12 on yksi hyvä keissi tässä asiassa, ja sen takia mä sen avulla vähän availen tätä juttua. Ja siis alkaa näin, että tässä on taustalla tämä Jumalan armahtava laupeus. Sut on pelastettu. Sitten Paavali sanoo, kehotan teitä, veljet. Tulee tämä kehotus. Tämä kehotus muuten on Jumalan laki. Kun me erotetaan laki ja evankeliumin, tämä on laki, ja sun täytyy tehdä näin. Lailla on siis 2 merkitystä. Ekaksi, täytä nämä, niin elämä menee hyvin. Rikon nämä, niin elämä menee huonosti. Se on vain tällainen elämänohje, se laki. Toiseksi lain merkitys on se, että kukaan ei lakia täysin täytä. Lain kakkosmerkitys on osoittaa meidät lain rikkojiksi. Ja tällä konseptilla mennään nyt tätä lukuakin eteenpäin. Eli Jumalan armahtavaan laupeuteen vedoten kehotan. Antakaa koko elämänne pyhäksi ja eläväksi Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Näin te palvelette Jumalaa järjellisellä tavalla. Tuossa järjellisellä siinä on kreikattuna logikos, joka kuulostaa tutulta. Se on ikään kuin looginen tapa. Eli siis Paavali sanoi, että tämä uskon elämän käytäntöönpano on tämmöistä niin kuin järkihommaa. Että sä voit miettiä, mitä sä teet tämän uskon ikään kuin, mitä sä sovellat tämän päivän elämään. Ja siinä sanotaan, että anna itsesi Jumalalle
eläväksi, pyhäksi, mieluisaksi. Miten sä voit antaa itsesi Jumalalle? Ei se ihan helpoista. Mutta Jumala on antanut tähän meille, Jumala on antanut tähän meille välineet, millä me tehdään tätä. Niitä välineitä kutsutaan armon välineiksi. Ja samalla tavalla kuin autoa korjataan auton korjausvälineillä ja ruokaa syödään ruokailuvälineillä, niin hengellistä elämää hoidetaan armon välineillä. Ja perinteisesti armon välineeksi on nimetty sana ja sakramentit, joka tarkoittaa sitä suomeksi, että sana tarkoittaa olet tekemisissä Jumalan sanan kanssa. Lue sanaa, kuuntele sanaa, mietiskele sanaa, rukoile sanan kanssa. Sana, Raamattu, Jumalan ilmoitus. Ja sitten sakramentit, no ehtoollinen. Siis käy ehtoollisena. Eli sä et voi tehdä itseäsi tekemällä, niin kuin, sä et voi tulla pyhemmäksi tekemällä itseäsi pyhemmäksi varsinaisesti, mutta sä voit käyttää niitä välineitä, joita tähän on annettu. Sä voit päättää, lähdetkö sunnuntai-aamuna kirkkoon vai et. Sä et voi päättää, että onko sä tänään pyhempi kuin eilen. No, voit sä yrittää. Mutta sä voit päättää, menenkö mä kirkkoon vai en. Sä voit päättää, avaat sä Raamatun vai et. Se on järjellisellä tavalla toimitaan, kun sä avaat Raamatun. Järjellisellä tavalla toimitaan, kun sä meet kirkkoon, jos sä voit mennä. Aina, sulla voi olla sunnuntaina lääkäripäivystys ja voi olla mitä tahansa. Mutta siis periaatteessa olla tekemisissä Jumalan sanan kanssa. Ja niillä me hoidamme tätä meille lahjoitettua uskoa. Jumala on sitonut tämän uskon homman sillä, että me tarvitaan toisiamme ja me tarvitaan Jumalan sanaa, koska ne hoitaa meitä. Kristuksen yhteys hoitaa meitä, Jumalan palvelus hoitaa meitä, Jumalan sanan rukouselämä hoitaa meitä. No siitä tulee lisää ohjeita. Mä olen kirjoittanut tuohon seinälle muutamia tästä luvusta Roomalaiskirja 12. Mä pikkusen avaan joidenkin näistä. Seuraava jae 2 kuuluu näin. Älkää mukautuko tämän maailman menoon, vaan muuttukaa, uudistukaa mieleltänne niin, että osaatte arvioida, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää, hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Aha. Älkää mukautuko maailman menoon. Mitähän se tarkoittaisi? Nyt tässä kristitty joutuu varmaan miettimään, mitä mun arkielämässä tarkoittaa, että älä mukaudu tämän maailman menoon. Mietitään vähän. Tästäkin olisi kiva keskustella. Mä nyt heitän vähän ajatuksia. Älä mukaudu tämän maailman menoon. No, oletetaan, että tämä maailmanmeno, esimerkiksi sun työpaikkassa tai sun ystäväpiirissä tai naapurissa, niin jos me oletetaan näitä, ne antaa vaikka sellaista mallia, että sä voit pikkuisen fuskata asioissa. Sä voit vähän huijata, kun ei jää kiinni tai kun se on vain ihan pikkusen. Se on niin kuin tämmöinen maailman tapa ajatella, että voidaan ummistaa silmät tilaisuuden tullen. Nyt Jumalan henki muistuttaa, sä et voi tehdä näin. Sun pitää olla rehellinen, totuudellinen. Tai toinen esimerkki. Nämä ei ole ehkä hirveän hyviä esimerkkejä, mutta mä yritän miettiä. Oletetaan, että sun lähipiirissä on tapana, että voidaan puhua pahaa ihmisistä takanapäin, ainakin niistä kurjista ihmisistä. Haukutaan ne pikkusen takanapäin, niin se kohottaa niin omaa itsetuntoa. Kristittynä sä et tee näin. Älä sano väärää todistusta lähimmäiselle. Sä paat suun kiinni, olisi kiusaus. Älkää mukautuko maailman menoon. Okei, joku sun työporukkas lähtee menee jonnekin juhlimaan, josta sä et ole ihan varma, että miten se niin sopii sun kristillisiin arvoihin. Okei, sä voit miettiä.
mä en sano, että mene tai älä mene. Mä vaan sanon, että mieti. Että jos sä mietit, että sä menet sinne juhlimaan, niin jos siinä on se vaara, että sä sitten lipeät omista arvoistasi, niin mä älä mene. Älä mukava. Mutta jos siinä taas on se mahdollisuus, että sä meet sinne ja sä voit siellä pitää niin kuin oman uskosi ja arvosi kunniassa ja sä voit mahdollisesti jopa olla siellä Jeesuksen todistajana. Mene. Ei ole yksilitteistä ohjeita. Mutta tämä älkää mukautuko maailman menoon tarkoittaa, että valvo ratkaisuja. Mieti, mitä kristitty tekee silloin, kun ei-kristityillä ei ole mitään rajoja välttämättä. Kristityillähän on 10 käskyä, Jumalan sanan ohjeet siitä, että sä oot totuudellinen, rehellinen, otat huomioon lähimmäisen rakkauden edelleen. Okei, tämä oli eka ohje. Älkää mukautuko, se liittyy tähän uskon kilvoitukseen. Sitten toinen tässä on, no mä menen tuonne jakeeseen 9. Sisältö, olkoon rakkautenne vilpitöntä, vihatkaa pahaa, pysykää kiinni hyvässä. Ahaa, mitähän se tarkoittaisi? Vilpitön rakkaus. Pahan vihaaminen, hyvässä kiinni pysyminen. Voi tulla elämässä ratkaisuja, jolloin se ikään kuin testataan, että rakastatko sä vilpittömästi silloin, kun ehkä muut ei rakasta. Onko joku semmoinen ihminen, joku semmoinen tilanne, jossa testataan, rakastatko sä niin kuin Jeesus toivoisi sun rakastavan. Tai seuraava jae. Osoittakaa toisillenne lämmintä veljesrakkautta, kunnioittakaa kilvan toinen toista. Vanha käännös sanoo, toinen toisenne kunnioittamisessa kilpailkaa keskenänne. Aika hyvä kilpailuaihe. Siis, että kunnioittaisin toisia enemmän kuin itseäni. Siis, minusta nämä sopisi ihan tämmöisessä huoneen tauluksi. Mieti tämmöisiä elämän ratkaisuissasi. Edelleen mä luen täältä. Älkää olko velttoja, olkaa innokkaita, palakoon teissä hengen tuli. Palvelkaa Herraa. Toivokaa ja iloitkaa. Ahdingossa olkaa kestäviä. Rukoilkaa hellittämättä. Mitä se olisi? Rukoilkaa hellittämättä. Jossain kohdassa sanotaan jopa, että rukoilkaa lakkaamatta. No, eihän sitä voi koko ajan rukoilla, tietenkään. Mutta kristitty voi olla jollain tavalla niin kuin eri tilanteissa niin kuin rukouksen hengessä. Yksi lääkäri kertoi mulle, että hän aina kun hän hoitaa potilasta, hän samalla rukoilee potilaan puolesta. Se on tosi hieno. Siis, ja sitten totta kai erityisesti me rukoillaan silloin, kun on joku vaikea asia, joku ahdinko, joku elämän ongelma, vähintään silloin. Ja mä myönnän, että mullakin on enemmän rukousta silloin, kun elämässä on tosi vaikeaa. Se vaan on näin, että hyvänä päivänä me enää unohtuu kokonaan. Ja sitten meitä nyt kehotetaan, että pidä yhteyttä Jeesukseen juttelemalla hänen kanssaan mahdollisimman paljon. Siis se ei tarvitse olla mitään sellaista, että jokin määrätty rukous. Nekin on muuten hyviä. Isä meidän rukous, aivan loistava. Rukoile aina joskus Isä meidän rukous. Mieti sitä ja rukoile. Mutta se on sitäkin, että sä huokailet Jeesuksen puoleen. Sä sanot, että hei Jeesus, nyt sä tiedät, että mulla on tällainen tilanne. Sä tiedät, että mulla on vaikea tilanne, auta mua. Sä tiedät, että mä oon vähän epätietoinen, johdata mua. Ja Jeesus sanoo, että joo, mä tiedän. Ja Jeesus on koko ajan siinä mukana niin, että tällä tavalla mä hoidan yhteyttä häneen. Eli tämä rukous on sellainen kristityn jatkuva yhteydenpito Jeesuksen kanssa. Se hoitaa uskon elämää. Ja kannattaa ikään kuin
kasvaa siinä, että mä totun juttelemaan Jeesukselle samalla kun mä tiedän, ja minusta tämä on tärkeää, minusta oikeastaan viime aikoina tullut tämä tärkeäksi, että mä saan sanoa Jeesukselle, että sä kyllä tiedät mut. Siis mulla on nyt vaikeaa, sä tiedät sen paremmin kuin minä itse. Mutta sä sanon sen sulle kuitenkin, koska musta tuntuu tärkeältä sanoa sen. Ja mä oikeastaan kuulen sun sanovan, että hyvä Eero, kun sanoit, mä kyllä tiesin toi jo. Ja mä hoidan sua, mä oon sun puolellasi, mä johdatan sua, mä autan sua. Ja tällä tavalla mä hoidan uskon elämää. Se on tätä rukoilkaa hellittämättä. No sitten se on vielä, näitä reseptiä viisaa, katsotaan paljon näitä viittiä tässä ottaa. Näitä on paljon. Auttakaa puutteessa olevia köyhiä. Oletko auttanut? No niin, aika heikosti menee välillä. Osoittakaa vieraanvaraisuutta. Ei ole meillä osoitettu hirveästi, mutta olisi ihan fiksua osoittaa. Siis kristityt on joskus tunnettu siitä, että niillä on ovet vähän enemmän auki kuin muilla, mutta ei se nykypäivänä pitää soittaa 2 viikkoa ennen, että saako tulla kylään. Ihan tylsää, mutta näin se meilläkin on. Mutta täällä nyt kuitenkin sanotaan, osoittakaa vieraanvaraisuutta. Sitten tulee aika kova. Siunatkaa niitä, jotka teitä vainoavat. Siunatkaa, älkääkä kirotko. Siis no ei meillä nyt ehkä ole kauheasti vainoajia, mutta jokaisella on ehkä joku hankala lähimmäinen, hankala esimies, hankala työtoveri, vaikea tyyppi, jopa kiusallinen. Siunatkaa. Siunatkaa, älkääkä kirkko. Rukoile sen puolesta, jonka puolesta ei tekisi mieli edes rukoilla. Jolle mieluummin tekisi mieli vähän niin kuin kiroilla, että mikä hemmetin tyyppi sä olet. Rukoile sen puolesta. Tämmöinen on. Ja voi olla, että sun sydämessä tapahtuu jotain siis, kun sä siunaat. Tästä kertoo yksi ystävä tämmöisen esimerkin, että hänen kesämökkinsä naapurissa oli sellainen hankala tyyppi, joka jollain tavalla aina oli, sen mä en muista, oliko se kysymys jotenkin kesämökkien rajoista tai jostain muusta, aina tuli vähän niin kuin. Ja sitten hän keksi, että hän rupeaa tekemään sitä, että hän kävelee sen toisen mökkiin ohi, niin hän aina siunaa, rukoilee ja siunaa sitä, joka otti hän tähän päähän. Hän aina rukoilee ja siunaa. Sitten yhtenä päivänä se tulee ja vähän niin kuin lyö kättä päälle ja sanoo, että sori vaan, oltaisiko kuitenkin kavereita. Siis tämmöinen niin kuin salainen siunaus, niin se kantoi hedelmää. Se on tämä ohje tässä. Joo, tässä on hyviä ohjeita. Mä otan vielä lyhyesti tästä Rom 12 yhden ja sitten mulla on vielä muutama muu asia. Tässä välissä, mitä mä en lukenut jakeesta 4-8, puhutaan armolahjoista. Ja tämä olisi kiinnostava teema, pitää vaikka ihan eri luento, mutta mä nyt vaan totean, että täällä sanotaan, että meillä jokaisella on siis yksi ruumi, siinä on monta jäsentä, joilla on eri tehtävä. Samoin me kaikki olemme Kristuksessa yksi ruumis, mutta olemme kukin toistemme jäseniä. Ja sitten ruvetaan luettelemaan armolahjoja. Meillä on saamamme armon mukaan erilaisia armolahjoja. Se on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä on usko. Palvelutehtävän saanut, palvelkoon. Opetustehtävän saanut, opettakoon. Rohkaisemisen lahjan saanut, rohkaiskoon. Joka antaa omastaan, antakoon pyyteettömästi. Joka johtaa, johtakoon tarmokkaasti. Joka auttaa köyhiä, auttakoon iloisin mielin. Siinä on aikamoinen armolahjaluettelo, eikä se ole läheskään täydellinen. Sitä täydentää Raamatuskin sitä pitkin matkaa. Mutta väitetään näin, että Jumala on jokaiselle kristitylle antanut jotakin lahjoja. Ne on muuten kytköksessä useimmiten luontaisiin lahjoihimme. Ei aina, mutta joskus. Aika usein. Ja täällä sanotaan,
laittakaa lahjat käyttöön Jumalan seurakunnan rakennukseksi. Käytännössä se ei ole ihan helppoa, miten mä sen teen. Mutta muistakaa, täällä sanotaan näin. Eli tämä kuuluu pyhityselämään. Elä täysillä seurakunnassa niiden lahjojen kanssa, mitä sulla on. No joo, mutta tästä mä en tällä kertaa puhu enempää. Mutta sitten mulla tämän sivun viimeisessä lauseessa lukee, että antakaa pyhän hengen täyttää itsenne. Se on puolestaan Efesolaiskirjeen 5. luvusta ja 18. Ja sekä vanhassa käännöksessä lukee, että täyttykää hengellä. Ja sillä perusteella jotkut puhuvat pyhän hengen täyteydestä. Okei, se kuuluu tähän osastoon. Ja se pyhän hengen täyteys tai hengellä täyttyminen, siitä on nyt erilaisia näkemyksiä siinä mielessä. Jotkut korostavat, että sulla pitää olla tällainen kokemus, että sä oot täyttynyt pyhällä hengellä. Mä sanon, että okei, ihan hyvä, jos sulla on, kiitä Jumala. Mutta ei tarvitse olla. Kokemus, pyhän hengen täyteys on, ja itse asiassa tuon niin kieliopillisen termin mukaan tuo uuskäännös on parempi, että antakaa pyhän hengen täyttää itsenne. Se voi olla ikään kuin prosessi, että ole pyhän hengen toimijalle avoin. Anna pyhälle hengelle tilaa elämässäsi. Ja mitä se sitten merkitsee? No, merkitsee sitä, että pyhä henki toimii sinussa ja sun kauttasi. Se liittyy armolahjoihin, se liittyy palveluun, se liittyy uskon elämän rakentumiseen. Ja miten sitten sä täytät hengellä, sä et voi niinku täyttää itseäsi. Sä voit olla vain avoin sille, että Jumalan henki täyttää sinua. Sä voit Raamatun äänessä pyytää pyhä henki täyttää ja siunaa sinua. Ja se on tosi tärkeä asia, mutta mä en mene siihenkään paljon enempää. Mulla on tässä vielä muutamia tämmöisiä ikään kuin iskulauseita, joilla mä yritän hahmottaa tätä. Esimerkiksi näin. Pelastus on aina täydellinen, pyhitys on aina keskeneräinen. Tarkoittaa sitä, että pelastuksessa eli uskon vanhurskaudessa ei ole mitään asteeroja. Sä et voi olla enemmän pelastettu tai vähemmän pelastettu, vaan se joko olet tai et ole. Ja se pelastus ei muutu miksikään sillä perusteella, että meneekö sulla tämä kilvoitus hyvin tai huonosti. Se ei muuta sitä pelastusta mihinkään. Se pysyy. Mutta sitten tämä pyhitys, se taas ei ole koskaan täydellinen. Ei edes lähimainkaan täydellinen. Se on elämää, joka on keskeneräistä. Se on aina puolinaista ja repalaista. No sitten seuraava tällainen tiivistelmä. Oletteko miettinyt tällaista? Jeesuksen elämä on meille lakia. Hänen kuolemansa on meille evankeliumia. Nyt täytyy ehkä pikkuisen selittää, mitä tämä laki ja evankeliumia on. Mä sen jo sanoinkin äsken, mutta siis laki tarkoittaa, että elämän ohjeita teen näin, niin elämä menee hyvin. Ja samalla se lain kakkostehtävä on näyttää, että sä et täytä sitä. Sä et täytä ikinä mitään. Ja siksi tarvitset evankeliumin, joka pelastaa, lahjoittaa sen, mitä ei pysty täyttämään. No nyt tuo lause tarkoittaa sitä, että elä niin kuin Jeesus. Joillekin on sellaisia nauhoja. What would Jesus do? Mieti, mitä Jeesus tässä tilanteessa tekisi. Mutta se on aika hyvä. Se on aika hyvä. Se ei ole ihan hirveän hyvä, mutta se ei ole yhtään hullumpi ajatus, että kun me teet jotain, mitä Jeesus tekisi. Sulla on joku tilanne, että mietit joku ratkaisu, meneekö tuonne vai meneekö noitten mukana vai en, suostunko tuohon. Okei, Jeesus voisi mennä ja hän rakastaisi ja hän kertoisi Jumalasta. Siis mitä Jeesus tekisi? Eli tämä on aika hyvä niin tämmöinen pyhityksen mittari, että elä niin kuin Jeesus. No, kun sanoo näin, niin hyvin nopeasti tajutaan, en pysty täyttää mitään, en tietenkään, koska Jeesus täytti kaikessa, mä en täytä juuri missään. Okei, juuri näin se menee. Siis Jumalan laki on, sillä on tämä kaksi tehtävää. Toisaalta se elää niin kuin Jeesus, toisaalta huomaat, että et pysty. Ja siksi Jeesuksen kuolema, evankeliumia, sillä sä pelastut. Uskomalla Jeesuksen sovitustyöhön, Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä, sillä päästään taivaaseen, se riittää. Vaikka et täyttäisi yhtään mittaa Jeesuksen elämän seuraamisesta, vaikka et täyttäisi yhtään kohtaa, sä oot täydellisesti pelastettu. Näin se menee.
Ja silti tämä ei tarkoita, että älä yritä täyttää. Yritä elää tosissaan Jeesuksen seuraajana. Mutta huomaat riittämättömyytesi. Okei, risti riittää pelastukseen. Seuraava, no tämä onko sitä jo sanoin. Pyhitys on lakia ja pelastus on evankeliumia. Siis tämä pyhittyminen, niin se on haaste, se on käsky, se on kehotuksia, se on toimintaohjeita, tee näin. Mutta sitten seuraava lause sanoo, että laki, laki ei anna voimaa sen toteuttamiseen, mutta evankeliumi antaa. Mä yritän selittää tätä vielä. Siis, hetkinen, toi. Että pyhitys on sitä Jeesuksen seuraamista, tee Jeesus. Pelastus on sitä, että Jeesuksen sovitustyö riittää, vaikka et tekisikään. Ja nyt tuo seuraava lause tarkoittaa sitä, että näistä ohjeista sä et saa voimaa. Siis ne näyttää sulle tien, noin pitää tehdä, 10 käskyä, tee se, vuorisaarna, toteuta se, Paavalin ohjeet, elä niiden mukaan, mutta sä et saa voimaa tehdä sitä. Ellet sä usko Jeesuksessa kaikki syntis anteeksi. Siitä tulee niinku se sisäinen halu tehdä. Et se ei ole tämmöistä, kristinusko ei ole sitä, että tee sitä, sitä ja sitä, vaan sitä, että sä oot saanut kaiken lahjaksi, vaan se käytetään. Ja minusta tämän ymmärtämisessä on jonkinlaista viisautta, että mä en kristinuskon olemus ei ole sitä, että muista välttää kaikkia syntejä, muista tehdä kaikkia oikeita tekoja, niin olet kristitty. Sillä tiellä se on ihan loputon suo, enkä mä pysty sillä. Ja silti mun pitää tehdä sitä. Mutta sitten mä saan voimaa siitä, että Jeesus antaa mulle joka päivä kaikki syntejä. Ja mä saan levätä siinä. Ja siitä käsin mulle tulee halu toimia. Se tulee niin kuin sisäinen tarve tehdä tämän mukaan. Joskus on sanottu näin, että laki tekee ihmisen syntiseksi. Sehän osoittaa meille siis synnit. Evankeliumin roistuksi. Ja tämmöinen lausahdus tarkoittaa siis sitä, että Jumalan lain edessä sä tajut, että sä oot laitettu. Siis syntinen. Sitten kun Jeesus tulee ja sanoo, hei, mä annan sulle kaikki anteeksi. Ja sä tajut, apua, en mä ansaitse tätä. Siis se niin kuin, se ikään kuin kirkastaa vielä sun oman riittämättömyytesi ja samalla se lahjoittaa koko paketin sulle, että sä saat olla pelastettu. Ja mä joskus ilahduttaa toi, että laki tekee musta syntisen, mutta evankeliumissa mä tajun, että mä oon roista. Mulla ei ole pieni senkään vertaa mahdollisuus, mä joskus luulin. Ja nyt tässä on niin toiseksi viimeinen rivi ilmeisesti tässä diassani tämä, että tämä on tämmöinen perinteinen luterilainen määritelmä pyhityksestä. Ja se menee näin. Pyhitys on syvenevää synnin ja arvottuntoa. Eli että kun mä pyhityn, niin mä tulen yhä enemmän tietoiseksi omasta riittämättömyydestäni. Ja yhä enemmän riippuvaiseksi täydellisesti Jeesuksen armosta ja sovituksesta. Ja mä oikeastaan aika mielellä allekirjoitan tuon lauseen nyt, kun mä olen koko ikäni yrittänyt pyhittyä tässä kristillisyydessä ja huomaan, että ei siitä tule mitään. Niin mä mielellään allekirjoitan tämän, että oman syntisyyden tuntemus on, siis ei ole, mä en ole tullut vähemmän syntiseksi, vaan enemmän syntiseksi niin kuin omasta näkökulmasta. En mä ehkä, jos muut kysyy, että onko toi syntinen, niin en näe mitään mun syntejä, niin paitsi joskus, kun pinta palaa, ja se palaa mutta aika usein. Eli kyllä mulla syntejä piisaa. Mutta mä saatan näyttää huskalta, mutta mä itse omasta sydämessäni tajuan, että se on kauheasti sellaista itsekyyttä, ylpeyttä, kateutta, kaikenlaista roskaa ajatella maailman täynnä. En mä tullut yhtään pyhemmäksi kuin joskus. Nuorena innokkaana kristittyä ollut. Ja sen takia se on syvenevää antoa.
entistä riippuvaisemmaksi Jumalan armosta. Jos mä sitä saisin, ei päivää katosi. Ei tässä olisi mitään. Ja nyt tuossa on viimeinen lause, on tuo, hetkinen tuo. 1. Korintalaiskirja 1:10. Kristus on meidän pyhityksemme. Mä luen sen kohdan vielä, se lukee näin. Jumalan valtakunta on se, mitä te Kristuksessa, Jeesuksessa olette. Hänet Jumala on antanut meille viisaudeksi, vanhurskaudeksi, pyhitykseksi ja lunastukseksi. Eli siis Kristus on mun pyhitykseni. Itse en siihen ylety. Tai mä luen hebrealaiskirjeestä luvusta 10, jakeet 10 ja 14. Tämän tahdon mukaisesti meidät on pyhitetty ainutkertaisella uhrilla, kun Jeesus Kristus uhrasi oman ruumiinsa. Tai 14. Hän on yhdellä ainoalla uhrilla tehnyt pysyvästi täydelliseksi ne, jotka pyhittää. Että siinä se on sanottu. Ja nyt mä oikeastaan lopetan tähän niin, että meillä kai on pikkusen aikaa, jos tulee kysymyksiä. Hyvä. Joo.